sä oot kauan edustanut nyt Jokereita ja reilun viikon päästä pelataan toistaiseksi ainakin viimeinen Helsingin paikalliskamppailu. Onko ottelu vielä tunteellisempi kuin aikaisemmat klassikot, varsinkin kun se pelataan täällä Stadikalla? No erittäin hieno peli tulossa. Toivottavasti on loppuun myyty stadion ja viime pelissä oli itse pelaamassa. Ekas pelissä kun pelattiin talviklassikko oli loukkaantunut, mutta oli tosi hieno tunnelma. Hyviä pelejä aina ollut nämä talviklassikot. Vähän hampaa kolosesta ollaan molemmat talviklassikot hävitty IFKlle. Nyt on sitten meidän vuoro. Minkälaisia lapsuuden muistoja sinulle tulee mieleen, kun katsoit noita lapsia ja nuoria, jotka luistelevat tuolla jäällä? Ihan hyviä muistoja tietenkin, että totta kai mä itsekin olen joskus, en tosin täällä stadionilla on ollut, mutta käynyt ulkojäällä pelailemaan ja sitä kautta aloittanut tätä lajia, tutustunut tähän lajiin ja sitten löytänyt siitä itselleni ammatin. Toivottavasti vaan mahdollisimman moni pääsee kokeilemaan jääkiekkoa, tämä on tosi hieno laji.